Heipati hei. Kevät lähestyy kovaa vauhtia ja taianomainen vuosi on selkeästi käynnistynyt, kuten on ollut jo jonkin verran puhetta. Ehkä olet myös itsekin aistinut sitä. Tänä vuonna erityisen tärkeää olisi nimenomaan se, että sinä arvostat itseäsi enemmän kuin koskaan elämässäsi. Mitä enemmän sä arvostat itseäsi ja niitä sun omia, ehkä jopa vähän semmoisia höpöhöpöhaaveita, mitä sä et ole ehkä uskaltanut sanottaa ääneen tai fiilistellyt ihmisten kanssa julkisesti, niin tee niistä itsellesi totta. No niin, elikkä tämän vuoden tärkein teema olisi se, että kaikki ne asiat, joita sä et ole uskaltanut puhua toisille ihmisille ääneen, kaikki sun haaveet, joista sä oot ehkä ajatellut, että ne ei ole mahdollisia tai todellisia tai järkeviä. Voiko haaveet koskaan olla järkeviä? Just asking. Mut niin, kaikki ne, mistä sä oot koskaan haaveillut pienestä pitäen, on se sitten keijumättäillä oleminen, asuminen keskellä ei mitään, uudenlaisen yhteiskunnan tai yhteisön rakentaminen, tai vaikka jonkun eettisen tai jotenkin tosi energeettisen vaikka taiteen tai jonkun vaikka vaatebrändin perustaminen, niin tämä vuosi on se vuosi, kun niitä kannattaa aloittaa. Vielä viime vuonna monet mun haaveet tuntui hyvin epätodellisilta. Tällä hetkellä mä oon rakentamassa mun hurjinta haavetta koskaan. Ehkä sellaisia realiteetteja ajatellen, mutta paskan marjat, se alkoi toimia vasta sen jälkeen, kun mä aloin oikeasti niin kuin tekemään sitä, mikä tuntuu musta oikealta ja isolta ja hyvältä. Mä en tarkoita sitä, että kaikkien pitäisi haaveilla suuria tai vaikuttaa jotenkin isolla tasolla tai vaikuttaa isolla tasolla tai tehdä jotain järisyttävää. Ja pointti on ehkä enemmänkin se, että on uskollinen sille, mikä tuntuu susta oikealta. Ja sä tunnet kyllä sen energian, mitä sä haluat tavoitella. Se saattaa tuntua uudelta ja jännittävältä. Ja ehkä jopa sellaiselta, että se vaatii paljon tunnustelua ja kokeilua ensin, siis se energia itsessään, ennen kuin sä lähdet tekemään mitään fyysisiä askelia. Se voi myös olla semmoinen energia, jota sun pitää myös aistia ihmisissä. Että löydät sä siitä semmoisen energiaflown siitä ihmisestä, jonka kanssa sä tuut olet tekemisissä. Ja se on ihan sikatärkeää, että susta tuntuu siltä, että se ihminen ja se asia ja se sun haave itsessään tekee sulle semmoisen tilan tunteen tai hengittävyyden tunteen tai semmoisen suoran polun tunteen eteenpäin. Sen sijaan, että sulle tulee siitä vaikka esimerkiksi sellainen energeettinen tunne, että sun, voisiko sanoa, että kehossa tuntuu jotain blokin tunteita tai tuntuu ahtauden tunnetta tai tuntuu siltä, että sä joudut jotenkin mukautumaan jollain tapaa tai mukailemaan jotakin. Eihän se ole silloin autenttista sua. Sen pitää olla tilavaa, hengittävää, elävää, mielellään jopa ilosta. Jatkaakseni vielä tuosta äskeisestä aiheesta oli pakko siirtyä hyvään spottiin, kun alkaa aurinko taas lämmittämään ihanasti. Mutta mä koen, että tää on sellaista valon aikaa, mihin me ollaan astumassa. Jos sä mietit valoa, niin pahimmassa tapauksessa se voi polttaa sua. Mutta sitten taas, kun siihen valoon antautuu niin, että tiedostaa omat varjonsa ja omat tarpeensa, niin
sä et yleensä pala sen alla, vaan sä saat siitä voimaa. Ihan samalla lailla niin kuin keväällä tulee iso kasvunpyrähdys, hiiren korvat alkaa puhkeamaan, kukki alkaa tulemaan, ihmisille tulee enemmän energiaa ja iloa, oivalluksia ehkä jopa. Tavallaan me tullaan sieltä mullan alta kokemaan uudenlaista kukoistuksen ja kasvun aikaa taas tässäkin luonnon syklissä. Ja mä koen sen tosi tärkeänä osana jotenkin ihmisyyttä tässä ajassa, että me uskalletaan astua myös siihen meidän omaan valonvoimaan. Koska mä veikkaan, että valtaosalla meistä on jo takana se pimeän metsän kausi, pimeän maan juurien mullan mylläämisen kausi jo. Varmaan ollaan osa jo tosi tietoisia siitä, että mitkä on meidän loopit, mistä meitä sattuu, minkälaisten toksisten ihmissuhteiden ja ympyröiden ja draamankaarien kanssa me ollaan jo monta kertaa myllätty tässä elämässä ja varmaan ehkä jossain entisissäkin elämissä. Ja just nimenomaan sen takia, niin se mikä on sulle totta täällä, vaikkei se näy ehkä vielä fyysisesti tässä maallisuuden läsnä olevaisissa päivissä, niin se, että se tuntuu jo todelta täällä, se voi olla jo todellista oikeasti niin kuin tässä sun elämässä tavalla tai toisella. Se voi olla todellista oikeasti siellä tulevaisuudessa, että jossain siellä sun tulevaisuuden sykleissä ja lokeroissa, poluilla, sen tyyppinen elämä on jo todellista. Mä huomaan, että jostain syystä mun oikea silmä haluaisi alkaa itkemään, niin mulla on ollutkin tänään joku semmonen syvä liikutuksen tunne, joka tuntuu vihlovalta. Musta tuntuu, että tällä viikolla mä oon luopumassa vielä jostain, mikä ei palvele korkeinta tarkoitusta, mutta se on ihan ok. On ok sattua samaan aikaan, kun kokee onnellisuutta. Samaan aikaan, kun vielä mikään ei ole lähtenyt käyntiin ja samalla ei vielä tiedä, että mihin suuntaan pitäisi mennä. Se on tosi ok. On ok itkeä ja kokee myös hiljaista pelon tunnetta. Muun muassa viime yönä mä itkin itteni uneen. Sekin on tosi ok. Kokee riittämättömyyden tunnetta samaan aikaan, kun kokee syvää onnellisuutta. Mä oon tosi kiitollinen siitä, että mä saan vielä tällaisen hetken mun elämässä, kun aurinko on alkanut voimakkaasti paistamaan muakin kohti ja mä olen alkanut itse paistamaan voimakkaasti itseäni kohti, nauttien tuntemattomuudesta ja tietämättömyydestä niin, että jokin vanha osa musta ei huuda hädissään ja syytä maailmaa tietämättömyydestään. Ja mä nautin siitä, että mä näen myös näistä videoista syvästi tämän syklin mun elämässä, kun palaset on loksahtanut myös viimein hiljalleen palalta paikoilleen. Se ei tarkoita sitä, että mä olisin valmis tai että mä tulisin koskaan olemaan valmis, vaan se tarkoittaa sitä, että kaikesta huolimatta mä oon tyytyväinen itseni kanssa. Ja se riittää mulle. Tää jo itsessään kokemuksena on paljon enemmän, mitä mä oon koskaan kokenut mun elämässä. Vaikka mä oon kokenut paljon menetyksiä, tragedioita, syvää surua, syvää vihaa ja katkeruutta.
paljon erilaisia ihmissuhteita, paljon erilaisia dynamiikkoja, käsittämättömän paljon erilaisia peilipintoja, rikkinäisiä, täyteläisiä, venkuroita, pystyjä poikkisuunnassa, pyöreitä, kulmikkaita, ihan kaiken näköisiä, kaiken tasoisia, asemaisia, ikäisiä, olosia, ihan kaikkea melkein maan ja taivaan väliltä. Niin tässä on tosi hyvä olla. Just tällä kirjastolla, mikä mulla on just nyt. Se saa mut liikuttumaan syvästi. Se saa mut kokemaan ihan ääretöntä kiitollisuuden tunnetta. Olla vaan tässä muodossa ihminen. Ja se on ihan käsittämätöntä. Kokea olevansa niin äärettömän pieni ja niin äärettömän suuri samaan aikaan. Päästää irti turhista vaateista ja paineista, jotka ei koskaan oikeasti ollut sitä varten, jotta mä voisin arvottaa itseäni. Ai että mä itken niin paljon. Mä rakastan aurinkoa, kun musta tuntuu, että se peilaa niin syvästi niihinkin paikkoihin, joihin ei ole uskaltanut katsoa. Mä rakastan aurinkoa sen takia, koska se näyttää mulle täysin joka ikisen kohdan musta ja auttaa, tai oikeastaan ei auta, vaan pyytää mua astumaan tavallaan samalle tasolle hänen kanssaan, kannustaen joka päivä olemaan yhtä kirkas kuin se itse. Ja mä rakastan taas puolestaan kuuta opettajana siinä mielessä, että se auttaa mua tunnistamaan mun omia tarpeita, tavoitteita ja rytmejä. Mä koen, että kuu itsessään on mulle tunteiden ja tarpeiden opettaja ja aurinko puolestaan auttaa ehkä kasvamaan tai astumaan siihen omaan voimaan, arvostamaan sitä sisäistä maailmaa, joka ei välttämättä ole kellekään mulle totta paitsi itselle. Koska jos miettii järjellä auringon olemassaoloa, niin ei sille tavallaan ole järjellistä syytä. Paitsi jos katsoo minkälaisen vaikutteen se tekee maapallossa eläimille, kasveille, puille ja ihmisille. Päivän rytmille ja levolle. Mä koen, että aurinko on tavallaan semmonen ehkä niin kuin ulkoisen maailman oivalluttaja ja kuu puolestaan sisäisen maailman oivalluttaja. Ja että me ollaan jatkuvasti erilaisissa oivaltumisen jaksoissa sitä kautta. Ja kumpikin niistä puolestaan tarjoilee erilaisia latauksia sun omaan sisäiseen ja ulkoiseen kasvuun.
sisäiseen ja ulkoiseen kokemukseen. Musta on niin ihanaa olla olemassa. Mä en ole ikinä kokenut oikeasti tällaista kiitollisuuden tunnetta. Mä en ole ikinä kokenut näin syvää iloa itsestäni ja olemassa olemisesta. Mun elämässä mä oon aina yrittänyt olla joku muu kuin kuka mä oikeasti oon. Musta on ihanaa vaan olla olemassa. Ihan vain olemisen ilosta. Se tuntuu tosi voimakkaalta. Tuntuu tosi voimakkaalta olla vaan olemassa. Ihmisyys on äärettömän mielenkiintoinen kokemus, jossa samaan aikaan parasta on se, kun voi hyväksyä oman vajavaisuutensa. Sitä kautta ymmärtää oman erityisyytensä. Ja jos uskaltaa pysähtyä itsensä äärelle, alkaa hiljalleen hahmottamaan omat tarpeensa, rajansa ja ne tarpeelliset kehykset, mitä tarvii, jotta jaksaa kasvaa. Siisteintä tässä kivuliaassa matkassa. Siisteintä tässä kivuliaassa matkassa on ollut siis se, kuinka keho on reagoinut. Ai että, mulla ei siis koskaan aikaisemmin ole ollut ehkä näin paljon keskeytyksiä videoissa kuin viime aikoina. Mulla on itse asiassa mennyt jo muutama video vähän niin kuin pilalle sen takia, että on tullut niin paljon keskeytyksiä, mutta ei se mitään, jatketaan vaan. Musta on ihan äärettömän ihanaa olla olemassa siis. Se kuulostaa varmaan tosi absurdilta joidenkin ihmisten korvaan, mutta mä oon itse joutunut oppimaan pitää itsestäni hyvää huolta. Mä oon joutunut oppimaan yhteiskunnan vastuita ja vaateita vasta myöhemmällä iällä, kaikki täysin yksin. Oppinut tekee ruokaa yksin, oppinut löytää oman syömisrytmin yksin. Ja mulla kävi viime vuonna pari aika rajuakin kokemusta, mitkä alkoi vaikuttaa hyvin paljon siihen, miten mä näen itseni. Ja oli paljon siis semmosia kummallisia kokemuksia, missä mä huomasin lopulta, että kun mä muutin tähän asuntoon yksin, niin mun oli tosi vaikea niin kun syödä ja nukkua. Ja mulla oli tosi pitkään vaikeuksia siis mennä nukkumaan tai syödä hyvin. Ja nyt mä huomaan, että se alkaa viimein niin kun tapahtumaan, mikä on musta tosi ihana juttu. Mun hiuksetkin on alkanut kasvaa taas ja musta on ihanaa ostaa ruokaa ja musta on ihanaa syödä ja musta on ihanaa fiilistellä erilaisia juttuja. Toki vielä mulla on matkaa siinä, että mä löydän sen
Mitäs mä nyt on? Noniin, jes. Vielä mulla on matkaa siihen, että mä löydän jotenkin sen semmoisen oikein syvän, rohkean fiilistelyenergian. No, mä nyt sitten on tämmönen valopallo tai jotain. Mut siis sen fiilistelyn energian, mikä mulla oli esimerkiksi 2 vuotta sitten. Mutta että mä uskon, että kaikki kääntyy parhain päin. Mulla on semmoinen fiilis, että tästä tulee tosi kaunis vuosi, tosi auvoisa vuosi, tosi valoisa vuosi. Ja vaikka tulisi pelkoja, ja vaikka tulisi hämmennystä, hämmentäviä tilanteita, jotain vaikka ihan super odottamatonta, niin mä en näe siinä enää mitään sellaista niin kuin, mä ei pelota. Mä en osaa pelkää enää. Ainoa, jota mä voisin pelätä, on varmaan minä itse. Ja niinhän se oikeasti menee, että kukaan ei voi sua tässä elämässä savuttaa muuta kuin sinä itse itseäsi. Että sellaista. Tähän höpinään on varmaan ihan hyvä päättää tällä erää. Vai mitä?